hommat sekaisin ja ilmoittelen tästä kanavan tulevaisuudesta, videoista ja kuvaajista. Ja te ette varmaan sitten välttämättä näe tuota tekstiä tossa. Mä oon aika varma, koska mä äsken kuvasin tämmösen ja sitten sitä tekstiä ei vitsi näkynyt. Mutta nyt mä kuvaan sitten uuden. Eli siis kanavan tulevaisuudesta. Eli siis kanavan tulevaisuudesta. Eli tänne tulee ehkä kaikki sotapelejä joskus. Ei nyt ihan lähiaikoina. Ehkä 2-3 vuoden päästä. Ja sitten kaikkea kubevordiakin tulee lähiaikoina. Ja amnesia ei tule ikinä. Ja sitten myös sitten MC:tä tulee paljon, Terraria tulee, Simsia tulee sellaisia kaikki kivoja. Ja Steamista tulee jotain. Mut siis joo, sitten videoista ja kuvaajista. Eli siis videoistahan mun pikkuveli kuvaa Tankyonlinea ja silleen. Eli eri tyypit kuvaa ehkä eri pelejä. Joku saattaa joskus pelata ehkä Amnesia. Mä en ainakaan ikinä. Eikä Emppu eikä Aaro. Ja sitten niin Emppu ja Aaro sitten kuvaa myös. Ja varmaan jotkut muut mun kaikki kaverit ja pikkuveli tietysti. Ja tykätkää ja tilatkaa sitten. Mut siis se on sitä vaan. Ja niin. Hihihi. No niin. Nyt tulee ilmoittelua kanavan tulevaisuudesta, videoista ja kuvaajista. Toivon, että tykätään ja tilataan hyvin ja sitten tommonen puukko. Se on sitten moro.